en voi tehdä enää millekään mitään. Mä en voi ajatella, että joku asia menee vielä joskus oikein tai hyvin. Mä en voi yrittää olla parempi äiti tai mikä mä nyt olenkaan enää, kun mä pelkäsin omaa häpeää enemmän kuin lapsen henkeä. Mä olen paskin ihminen koskaan. Kyllä mä voisin kai vieläkin tehdä jotain, mutta mä en anna itteni. Mä olen täristö, jos mä ajattelenkin sitä, että mä ottaisin puhelimen käteen ja soittaisin poliisille. Mä ajattelen, että kun mä en tehnyt tätä eilen, niin en mä voi tehdä sitä tänäänkään. Ja kun mä en näkis kuitenkaan omaa lastani enää, niin ne antais sitä mulle. Ne ottais tämänkin pois ja mä olisin ihan yksin. Mä oon jo todistanut, millainen ihminen mä olen. Mulla olisi ihan turha yrittää jotain vaan, jotta mä muistaisin sen vieläkin paremmin. Mä tarvitsen tätä lasta. Jos mun ei pitäisi pitää sitä hengissä, niin mulla olisi liikaa aikaa ajatella. Mä pelkään, että mitään tapahtuu. Kun mä en oo ainoa, joka tietää tästä. Mä en hallitse tätä tilannetta. Mä en ole vahva ihminen. Mä en tarvitse mun omaa lasta takaisin, kun mä tiedän, että mä en voi saada. Mut mä en anna ton miehen ottaa tätäkin lasta multa pois. En mä ansaitse mitään. Vieköhän pois senkin sitten. Ottakoon mies jouluksi ja koko vuodeksi. Jos mä en sitten pärjää, niin sitten mä en pärjää. Mitä väliä sillä on?